tämmönen pieni muotoinen tauko tähän kohtaan. Mä pistän korvatulpat päähän. Niin, tulkaa lavoon eteen, älkää kuvatko. Kalle viihdyttää yleisöä. Tänne näin! Kerro joku juttu. No hei, tää on joku juttu. Mä olin hirveen ujo, en mä keksin. Mä yhdyn tohon! Paita pois! Ota ei, itse! Ei, kun on ihan noissa, se on totta muuten. Ota paita pois! Ei tosta nyt tullut paskaakaan. Ei mitään, mennään eteenpäin. Seuraava biisi kantaa nimeä The Morbid Nation. Let's go.